kestäen sen noin 35 minuuttia. Tässä profetiassa annettiin minun ymmärtää, mitä siis Herra haluaa puhua, ja minä sain äänittää tämän nauhan. Profetia alkaa nyt, ja se annettiin 28. päivä illalla, ja se oli noin 12, lähellä puolta yötä siis, 12 aikaa. Nauha alkaa nyt. Lähtynä 28. päivä illalla. 24. aikaa ja toukokuuta. Ensin näytettiin saappaat, sotilaskengät, jotka naruilla maihin nousukeihin. Sitten näytettiin jalat vihertämään ruskeista sotilaista. Housuisesti näytettiin sotilaista kokonaan. Sotilaista oli puettu vihertämään ruskea uniformu, siis tuommoinen taisteluuniformu. Ja se oli aseistettu niin kuin kuuluu. Päästä sillä ei ollut kypärää, sillä oli kenttälappu. Siinä oli Venäjän armeijan tunnukset sekä rinnalla Venäjän armeijan myöntämiä kunniamerkkejä rivistä. Miehellä oli aseena pikakivääri ja se seisoi rajapyykkien välissä. Rajapyykki oli nostettu ylös Suomi. Se oli Neuvostoliiton rajapyykki toisella puolella ja Suomen rajapyykki toisella puolella. Valakea, sinivalakea puomi ja Venäjän puomi oli pystyssä ja tie oli auki. Tämä sotilas näytettiin yhtenä miehenä, vain yksi sotilas, mutta sen koko oli hämmästyttävän suuri. Koko oli minun, joka näyssä katseli, mitä mä olin seisovina. Sotilasta oli 25-30 metrin päästä. Kasvot sitä sotilasta kohden. Niin minusta katsoen sotilaan koko oli pitkälti yli 10 metriä. Sillä koolla haluttiin näyttää sitä Venäjän armeijan voimaa, mikä siinä on. Minä ihmettelin suuresti sen toisen käynävän alle tunnettua kangaspakkaa. Sillä se oli olevinaan valkoista kangasta, niin kuin iso purje olisi työnnetty mytätty rullalla, ei kääritty, vaan mytytty. Ja se oli kainos. Mutta kun tarkemmin katsoin sitä, siinä oli siniset värit, tai sinivalakeen värit, ja seitsemän värit, jollaista Suomen lippu. Näistä näytettään parasta aikaa, kun katson sitä, niin minulle sanotaan seuraavat sanat. Koillismista nisu ja tenaviin. 3 koillistia, koho ja tenavi. Älä turmene, hyvityä, älä kävi linja. Tämä sana sanotaan Venäjän sotilaan. Venäjän sotilas kuuntelee tämän sanan ja nyökkää, että on ymmärtänyt. Venäjän sotilaalle annetaan ikään kuin mittavuoro. Se annetaan parempaan käteisellä oikeasta suomeksi. Ja Venäjän sotilas käskykin kulkea määrätty matka ja merkitä mittavuoron askelien pituudet ja joka kerta askeleen täytyy kirjoittaa ylös päiväkirjaan askeleen ja kun se tulee siihen paikkaan, mihin se on määrätty ja lupaa tulla, niin siihen se pitää pysäyttää ja siihen se pystyttää paadun merkityksen. Se on Kymijoen rantaa.
Siitä Venäjän sotilaille annetaan suora tie nouse pohjoiseen. Venäjän sotilas kävelee reippaasti Kuopioon, siitä Ouluun, siitä Kemiin ja Tornionjokivartta ylös. Sillä sanotaan, tähän sinä rakennat leirin. Ja Venäjän sotilaille annetaan paljon piikkilankaa ja rakennustarvikkeita ja rakentaa niihin leirin. Ja se tulee olemaan vastapäätä, jos kartasta katsotaan, niin pello jää etelään, pellosta noin 30-50 kilometriä pohjoiseen. Karunki on Ruotsin puolella vastassa ja Vittangi ja siitä Vittangista suora tie Norjaan. Venäjän miehelle sanotaan seuraavaa. Sinä saat olla tässä siihen asti, kun sinun veljesi lähtevät sisäpäiksi maalle. Venäjän sotilaissa sanotaan myös seuraavat sanat. Sinun täytyy itkeä paljon kaatuneita veljiäsi, jotka tulevat kaatumaan siinä suuressa sodassa, joka alkaa Persiasta, kun sinä ja sinun veljesi menette Persiaan. Sinulle annetaan lupaa mennä Persiaan ja avata tie Eufrat virtaa myöten idästä nousevalle suurelle kuninkaalle. Minä puhun sinulle, sanoi Jehova Jeere, että sinä saat oikeuden astua pyhälle maalle, mutta sinä et tule tuhoamaan pyhää kaupunkia, etkä tule häpäisemään sen kansaa, vaan sinun ja sinun veljesi luut halkenevat Armageddon kentälle. Suomessa sinulla on oleva leiri vastassa Norjaa sieltä lännestä nousevia kuninkaita. Mutta sinä et saa vahingoittaa Suomen kansaa, etkä saa häväistä sen hyviä arvoja. Sinä saat pitää leiriä tässä maassa, mutta sinä et turmele öljyä, etkä niin. Suomen kansalle nousee profeetta, joka seisoo sinua vastaan ja profeetoi määrätyt päivät ja määrätyt kuukaudet, määrätyt hetket ja profeetoimisen lopussa tekee Suomen kansasta profeetmerkit ja poistuu sinun tykö. Kutsutaan kotiin. Tämä profeetta julistaa Suomessa väkevän pelastussanoman, jonka myös sinä kuulet, sinä mahtava roosipoika. Tämä profeetia, minkä profeeta, jonka minä kutsun Suomen maasta, julistaa, tulee olemaan väkevän pelastuksen sanoman saattava ja tuo minun tyköisen vaikka. Jumalan sana tulee olemaan voimakkaasti Suomesta ja kutsuu paljon pelastukseen ihmisiä ja tuo paljon suuria asioita. Ja sinä Roosin poika, sinä näet
sen, sinä hämmästyt. Sinun halusi on karata Suomen kimppuun, mutta minä olen aina esteen, sanoo Herra. Vaikka monet jumalattomat Suomen maassa lankeavat sinun miekkaasi, sinä et turmene öljyä etkä viiniä, sanoo Jumala. Minun poikani Herran Jeesuksen Kristuksen morsian tekee morsiamen merkin Suomessa. Sinä näit sen, sinä Roosin poika, sinä hämmästyt. Ja kun sen profeetan päivät ovat päättyneet, sinä palaa takaisin Venäjän maalle ja kerro vielä niistä suurista asioista, joita olet huomistanut. Minä Venäjän sotilas, minä olen nostanut sinut ruoskaksi luopuneille ihmiskuntalle. Minun sanallani sinut nostettiin voimaan valtaa ja taistelemaan, mutta minun sanallani sinut peskaa. Sanoma Suomen kansalle on tämä, sanoo Jumala. Kun ahdistuksen päivät tulevat ja portti avataan idästä nousevalle kuninkaalle ja sen sotilaalle. Teillä ei ole yhtään ystävää Euroopassa. Teillä ei ole yhtään kansaa, joka nostaisi asetta teidän puolestanne Venäjää vastaan. Sinä Suomen kansa tulet olemaan yksinäisempi kuin talvisodan päivinä. Mutta sama enkeli, joka taisteli teidän rinnallanne talvisodan päivinä, tulee taistelemaan teidän rinnallanne. Ja minä tulen huolehtimaan siitä, että se Venäjän sotilas, joka nousee teidän maatanne, ei hätäise teitä, eikä ota, eikä turmene öljyä. Ruokatavarat tulevat nousemaan arvaamattomiin hintoihin teidän maassanne. Koinismittanisuja tulee maksamaan denaarin, 3 koiniksia ohria denaarin. Mutta öljyä eikä viiniä ei tunneta. Öljy on Jumalan pyhä henki ja viini on Jumalan sana. Teille jää vain yksi paikka, mihin te voitte paita. Kun ahdistuksen päivät tulevat, sanoo Herra, ja se paikka on Jumalan sana. Ei yksikään valtio ota vastaan teidän pakolaisianne. Te yritätte päätä Amerikkaan ja te yritätte päätä Kanadaan, mutta teitä ei oteta vastaan, niin kuin ei otettu Israelin lapsiakaan Saksan ahdistuksen päivinä. Heidät palautettiin takaisin Saksaan. Tulevat länsimaat palauttamaan teidät takaisin kotimaahan. Ja minä Herra haluan sen sillä tavalla. Ja minun tieni eivät ole teidän teini. Mutta joka turvaa minua ja joka pysyy minussa, kun hänellä on leipää ahdistuksekin hetkellä. Ja hänellä on lepo minun sanastani, on Jumala. Sillä eikö teidän päivänne ole minun kädessäni, no Herra? Enkö minä ole Jumala ahdistuksekin päivinä? Tämä on sanoma Suomen kansalle, sanoo Herra, Herra. Sinun on tehtävä parannus murhistasi, velhouksistasi, varkauksistasi, salavuoteuksistasi, aborteistasi, hillittömästä haureudestasi. Minä en kysy, haluatteko te tehdä parannuksen. Minä sanon, sinun on tehtävä parannus.
mutta te ette tee sitä. Enkö minä, Herra, paaduttanut Faaraon sydäntä näyttääkseni voimani Mooseksen kautta? Minä, sama Jumala, paadutan Suomen kansan sydämen, että te ette tee parannusta velhouksistanne, kaureuksistanne, salavuoteuksistanne, irstailustanne, aborteistanne ja kaikista niistä kauhistuksista, joita te teette minun nimeni ja minun kasvojeni edessä. Mutta pyhät tulevat loistamaan ahdistuksen keskellä niin kuin lamppu. Ja yksikään teistä, jotka olette minun omiani, sanoi Jumala, ei joudu hukkaan, sillä minä, Herra, olen sen niin säätänyt. Suomen kansa, minä olen kutsunut sinua niin monta kymmentä vuotta. Talvisodan raskana päivinä te rukoilitte minun edessäni. Jokaisesta kirkosta nousi rukous minun kasvojeni eteen. Ja ne rukoukset ovat muistossa rukousten maljasta tänäkin päivänä. Ja jatkosodan raskana päivinä, kun veristänne uhria kannettiin Suomesta, te rukoilitte minun edessäni. Te kannoitte rukouksi kärsivän kansanne kohtalon. Minä muistin teitä ja siirsin teidän kohtalonne hetkellä. Mutta nyt, hyvinvoinnin ja rikkauden ja yltäkylläisyyden päivinä, kirkkojenne etumaisina olemassa, teidän tehtävänä on väistää minun sanani. Te riitelette perinnäissäännöistä ja opeista. Te vainoatte niitä, jotka totisia, pyhiä ja yksinkertaisia rukoilijoita ovat. Te olette purkaneet jokaisen käskyn, jonka minä olen antanut. Kun minä sanoin, että älä tee huorin, te teette huorin kaikilla alueilla. Kun minä sanoin, että älä tapaa, te tapaatte viattomia, syntymättömiä lapsia, 25 000 lasta vuodessa. Kun minä sanon, että älä varasta, te varastatte toisiltanne, te varastatte yhteiskunnalta ja valtiolta, ja valtio varastaa teiltä. Kaikki te toinen toisiltanne varastatte. Kun minä sanon, älä sano väärää todistusta lähimmäisestäsi, te todistatte systemaattisesti joka päivä väärin lähimmäisestänne. Kun minä sanon, älä himoitse lähimmäisesti huonetta, te himoitsette lähimmäisenne huonetta. Kun minä sanon, muista pyhittää lepopäivää, te ette pyhitä lepopäivää, vaikka teillä on aikaa levätä. Te käytätte minun pyhäpäiväni ja minun sabattini riettauden ja haureuden harjoittamiseen. Se on noussut minun eteeni kuin löykkä. Minä olen nostanut sinut, sinä mahtava Roosin poika. Sinä saat kävellä Suomen halki, mutta sinä et saa turmella öljyä etkä viiniä, sanoo Herra, Herra. Tänä päivänä te häpäisette sitä Jumalan viljaa, joka kasvaa teidän pelloillanne. Huomenna te maksatte koivismitasta nisuja tenaariin ja 3 koivistia ohria tenaariin. Denaari on 100 markkaa nykyrahasta. Köyhillä ei tule teidän keskuudessanne olemaan leipää, ja rikkaat piilottavat sen. Mutta ne, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa, heille katetaan pöytä ahdingolle, sanoo Herra, Herra. Suomen kansasta nousee minulle profeettasi kuin Jumala. Hän profetoi lyhyen hetken, mutta hänen profeetan merkkinsä on suuri.
että se sokaisee jokaisen vastaan väittäjän. Minä olen Jumala. Minä olen tämän asian puhunut. Minä minun palvelijani sillä Tukholman kaupungista, jolle minä tämän profetian antanut olen. Älä pelkää julkaista tätä profetiaa. Laske tämä kasettina ulos niille ihmisille. Sinun ei tarvitse lähettää sitä koko maahan, vain muutamille ystävillesi, että he kuuntelevat sen, kertovat sitä eteenpäin. Sillä Jumalan valittu kansa, minä sanon sinulle, sinä Jumalan valittu kansa, joka asut Suomen maassa, ja olet minun poikani Jeesuksen Kristuksen morsian. Minä et tule kokemaan ahdistuksen hetkeä niin raskaana, kuin kokevat ne, jotka eivät ole minun poikani tunnustaneet. Minä suojelen sinua morsian. Minä varjelen sinua morsian. Ja sinä tulet loistamaan kansasi keskellä, niin kuin lamppu loistaa pimeässä paikassa. Ja sinulle annetaan lohdutukseksi tämä merkki. Koinismitta nisuja tenaariin ja 3 koiniksia ohria yhteen tenaariin. Mutta sinulta ei turmella öljyä eikä viiniä. Jatkakaa haureuttanne, te jotka haluatte sitä jatkaa. Ja näin sanotaan pyhässä kirjassa. Pyhät pyhittyvät. Saastaiset saastuvat. Sinä Roosin poika. Sinä juhlit voittoasi niin vähän aikaa. Ja sinä ja sinun veljesi kaatuvat miekkaan. Armageddon kedolla. Suomen kansa. Älä luota lännestä tulevaan apuun. Sillä sitä ei tule. Ruotsi ei lähetä joukkoja sinua puolustamaan. Amerikka ei tule sinun avuksesi. Länsi-Saksan armeijat ovat lyödyt ja hajalla. Minä näen Länsi-Saksan armeijan sotilaiden itkevän polvillaan maasta. Teillä ei ole yhtään ystävää. Ainoa, joka teitä voi varjella ja suojella, on minun poikani Jeesuksen Kristuksen sovintoveri. Ja sen te olette yleen katsoneet ja jalkoihin polkeneet. Vain morsia, minun poikani morsia, sinä olet ulos kutsuttu. Ja sinä tulet seisomaan muut ympäristäkaan. Tämä profetia ei ole tarkka, sillä sehän tulee jatko vielä. Laajempi velvekiprofetia tulevaisuudessa. Mutta se lasketaan sille miehelle, jonka minä olen valinnut seisomaan profetian kanssa Suomessa ahdistuksen aikana. Tämä profetia tulee kertomaan Suomen kansalle, nämä ahdistuksen ajat, jotka ovat tulossa. Nämä alkavat kesällä, sillä sinulle palvelijani Tukholmassa näytetään vihreitä puita. Sinä kerrot sen sanan, että Suomessa nousee profeetta, joka julistaa minun sanani ja marssia tasepattaa kuuleviin korviin. Iloitsee minun sanastani. He seisoo sen kanssa. Ja minä tiedän teidän kärsimyksen ja ahdistuksien väärän. Yhtään ylimääräistä ilmettä ei morsia mennä. Totti protais voltat lo ojaiden sovon nege.
Jag blir lika både radatakaan tuntui aikin. Suomen kansan rukoukset, niiden vanhurskaiden rukoukset, jotka Suomen maassa ovat muistossa minun edessä. Yksikään Jeesuksen oma ei jouda. Yksikään, joka Jeesuksessa Kristuksessa on, ei joudu. Hän tulee seinoon. Ja kun minä näen, saa jättää saunasta käteensä, niin ei niin kuin vihollisen voida. Niin kuin minäkin on. Taistelujen päivät ovat ulos. Israelin veljet. Teidänkin aikanne on. Kaikki te, jotka luotatte itse apuun, tulette näkemään. Mutta Israelissa nousee profeetta, joka julistaa minun sanani. Suomessa nousee profeetta, joka julistaa minun sanani. Ja myös sinä pieni palvelija, sinä, joka et ole ollut minulta pienenä. Myös sinä saat tehdä sinultaan sinulle iloinen. Sillä sinun aikasi ei ole helppoa. Sinä et tuon tekemään tuonta työtä. Sinä tulet olemaan sellainen. Minä olen ensimmäinen. Kaikki syvät palvelut teitä. Ei se ole minun. Se on minun. Herran sana lähti liikkeelle. Tänä iltana Suomen kansalle äänen kavettien kirjoittamista profeetia on lisäksi niille ystäville, joita sinulla Suomessa on. Ja nämä ystävät saavat sitten jakaa sitä eteenpäin. Ja myös kiitoksia toisaalta tätä rauhaa. Niille, jotka auttavat muuta. Kun minä lähetin profeetta Jesajan, minä sanoin, että he kuulevat tai olkoon. Puhu sinä. Samoin tämä profeetia laittaa. He kuulevat tai olkoon. Suomen johtavat henkilöt. Älkää kuvitelko, että te olette omalla taidollanne nousseet siihen asemaan, mikä teillä on. Ei kukaan voi mitään tehdä ilman minun tahtoani ja minun taudinta. Minä sanon teille, älkää luottako niihin sopimuksiin ja niihin asiakirjoihin, joita teillä Neuvostoliiton kanssa on. Luottakaa minun sanaani. Se on minun sanani, joka pitää poistaa tämä Venäjän karhun teidän maatanne. Kun te teette minun tahtoni, minä sallin teille siunauksen päivät. Mutta kun te käännätte minulle selkäni, te saatte niistää kirouksen. Sillä minun henkeni ei salli, että minun nimeäni jatkuvasti vinkataan, sanoo Herra. Kun tämä profeetia menee Suomeen, sitä ei uskota.
Mutta minä sanon sinulle, Valtteri, puhu se kuulemat tai olkoon kuulematta. Tein minäkin palvelijani sitä Tukholman vara. Kujes tuo, minä olen sinun. Minä olen ollut sinuksi tähän päivään. Ei minä sinua tästä edeskään tykkää. Mutta kuinka mielelläni minä sinä tekisit.